Tervehdys, suomalainen Microsoft-kentän softakehitysammattilainen. Mä oon Jouni Heikniemi ja mulla on sulle hyviä uutisia. Mä oon nimittäin järjestämässä sulle tapahtumaa. DevTalks pidetään 7.4.2016 Microsoft-talolla Espoossa. Luvassa on meininkiä vähän vanhojen aikojen DevDaysin ja TechDaysin tyyliin. Ei myyntiä, ei markkinointia, tiukkaa asiaa. 3 trackia. Jos sä oot kiinnostunut pilviasioista, tuu Cloud Trackille. Siellä sä opit semmosia asioita kuten, että mitkä on Azuren tällä hetkellä tärkeimmät palvelut, mihin kannattaa keskittyä. Onks DocumentDBstä johonkin? Kannattaisiko mun miettiä Service Fabricia vai suuntautuuko mä suoraan kontteihin? Jos olet enemmän kiinnostunut päätelaiteohjelmoinnista, sun paikka on Client Trackillä. Siellä käsitellään erilaisille päätelaitteille ohjelmointia, mukana muun muassa Windows 10, mobiililaitteet, web ja IoT-vehkeet. Ja jos sä oot vielä enemmän suuntautunut softakehityksen yleisiin kysymyksiin ja työvälineisiin, meidän Frameworks-träkki antaa sulle varmasti jotakin. Aiheena löytyy muun muassa Visual Studiota, ASP.NETin uutta fronttikehitysvälineistöä, Gulpia, Gruntia, NPM, tämän tyyppisiä, NoSQL-tietokantoja. Maailmassa tapahtuu paljon kaikenlaista. Jokaisella trackilla on luvassa 6 tiukkaa tunnin esitystä. Jos nämä tunnin esitykset ei vielä riitä sulle, niin illalla sä voit jäädä cocktailtilaisuuteen. Sä voit haukata pikkasen burgeria, tulla juttelemaan puhujien kanssa, jutella muiden osallistujien kanssa. Mun tavoite on se, että DevTalksista jokainen saa käsityksen siitä, että mitä teknologiaa mun kannattaa opetella, mitä valintoja mä teen mun seuraavan tuotteen tai projektin pohjaksi, ja mihin tää ala on oikeasti menossa tänä päivänä. 7.4. Microsoft-talolla Espoossa. Liput osoitteesta www.devtalks.fi. Nähdään siellä. Moro!